se on se tärkein osa, mikä pitää olla puhas. Sinne jää murunenkin väliin, niin se rupeaa jarrut paskaan, että sinne jarru valmiin. Täällä ei saa olla mitään paskaa välissä. Kato, se tulee tätä vastaan, jos sinne jää pieni kökkö väliin, niin se jarrulle paskaan. Ja mitä on muuten sää? Vittu! Sä nyt pääsit maaliin tuolla välissä, et veihän.